Filon kanssa olla eläinlääkärissä. Korvat on oireillut. Filo vähän jännittää. Lähtee. Kohta helpottaa saada lääkettä. Joo. Niin, me päästiin Filon kanssa. Nyt jo vähän särkylääke auttaa. Siellä on allergiasta johtuva korvatulehdus. Korvissa saatiin lääke ja lähdetään kotiin. Sitten saatiin hydrokortisonisuihke sitä varten, että jos se rupeaa uudestaan oireilemaan se kutiamalla, niin sitten laitetaan sitä, ettei se pääse tulehdukseksi asti. Kaikkea sitä tämmönenkin tänään. Sitten muut eläimet. No niin. Minulla on mölyävät lehmät, mutta nyt on ympyrätarha. Tuosta vähän puuttuu ylälankaa vielä. Täytyy askarilla paskarella sitä vielä, mutta ajattelin nyt ottaa Vilman tähän syömään ja sitten kokeillaan. Ei tää ihan pyöreä oo, mutta. Kokeillaan. Mitä tästä tulee? Voi olla tosi märkä tosta kohti, mutta päästään ainakin vähän harjoittelemaan. Kattokaas, mitä täällä on tapahtunut. Mä kylvin tänne. Olisiko nää ollut... No, salaattia. Salaattia ja rukolaa ja varmaan muistaakseni retiisejä tonne. Tuohonkin mä ehkä kylvin jotain, mutta en muista mitä se oli. Mutta tossa on salaattia. Moikka pullaa. Hei. No niin, Filokin tuli moikkaamaan. No niin. Joo. Pullaliini. Pullaliini. Vähän hevosen hajua tein. Noita mun piti näyttää. Ei ihan joka vuosi noi maa-artisokat kuki, mutta nyt ne on kyllä kukkinut. Tosi hienosti. Mä tulin tänne mun kasvimaalle. Näyttää tämmöseltä. Vähän rikkaruohoinen, mutta hyvin satoisa. Kukkasia on. Noi pavut. Härkäpavut on ihan valtavia. Samettiruusuja kasvaa. Punajuuret ei varmaan kerkiä. Täällä on tosiaan... Olisiko nää nyt retiisejä sitten vai mitä het ovat? No, mä en ehkä kylvänyt mitään. Siihen täytyy kylvää. Yksi kesäkurpitsa kukkii siinä. Siinä on salaattia. Tuossa on porkkanaa, kukkiva rukola, palsternakkoja samassa rivissä noitten härkäpapujen kanssa. Menestyy oikein hyvin. Härkäpavut alkaa ruskettua, niitä voisi ruveta keräämään. Ne saa olla sellaisenaan. Täällä on aivan valtavasti mansikoita. Nämä on niitä kuukausimansikoita, vaan näitä keräillyt täältä. Sitten täällä on toinen porkkanapenkki. Nääkin alkaa olla jo isoja. Tuolla, mä en ole nyt viikkoon varmaan katsonut kesäkurpitsatilannetta ja se on kostautunut. Tää menee kyllä kanoille. En ole tämmöistä ikinä. Oh my god! Semmonen. No, kanat kissaa puutarhan tuotteita. Täällä tulee toinen jätti. Toi on jo ihan yhtä iso. Nyt tulee vähän pienempi. Tuolla lisää. Sen siitä saa kun lehmänlantakompostilla annottaa. Kattokaa näitä.
Tässä on siis mun saapas. Apua. Ja lisää tulee vaan koko ajan. Tätä yhtä mä en oo kans kattonut pitkään aikaa. Onko täällä mitä? Onhan täällä keltaisia vaikka kuinka. Nää on niin hyvänmakuisia. Mä tykkään näistä keltaisista. Kyllä on. Tossa on nyt yksi omppupuu. Ton kuolleen omppupuun vieressä. Ja sitten tuolla on yksi omppupuu. Tuo alhaalla. Mä en se ei nyt näy tässä, mutta tuossa ton paalihäkin siitä vähän tänne päin, niin siinä on se päärynäpuu. Ja sitten tuossa navetan seinustalla on yksi toi kirsikka. Ja sitten tässä on kirsikka. Tää on nyt viimeisin istutettu. Ja sitten on vielä tuolla. Mistä mä näkisin se? On sitten se lahjaksi saatu tossa kohti. Näkyykö? Toi karviainen. Eli nyt mulla on marjapensaita on tuossa karviainen, musta herukka. Sitten on pähkinäpuu. Sitten on noita vattuja. Sitten siellä on punaherukka. Jes. Ja lisää varmaan tulee pikkuhiljaa. Tää on niin älyttömän hedelmällinen tämä maa. Ja sitten täällä on nämä mun parsat. Niin kuin näette, niin parsat on pikkusen ylikansuttunut. Tarttis raivata. Ja lisää parsaa on tuo penkissä, mutta siellä mä en ole edes käynyt pitkään aikaa. Siinä kävi sillä lailla, kun meni se käsi. Että ehkä välillä vähän laiskuuskin, mutta se käsi sen aiheutti. Että käsi meni poikki, niin oli sen verran kipuja ja sitten ne on vaan yhdellä kädellä tosi vaikeeta tehdä mitään tämmösiä puutarhahommia. Ai niin, papupenkin voisi vielä katsoa. Elikkä tässä on lisää porkkanaa. Nämäkin on harvennettu, mutta tarvitsisi vielä uudestaankin harventaa varmaan, että täällä on jo tämän kokoisia. Ja sitten täällä on näitä papuja. Täältä löytyy taas papua. Mä en ole nyt hetkeen ehkä viikkoon en ole kerännyt. Siis täällä on aivan mieletön tämä vihreiden papujen sato tänä vuonna. Ja se näköjään jatkuu vaan, kukkia on koko ajan. Että vaikka puutarhuri oli vähän huonossa hapessa kesällä parhaaseen kasvuaikaan, niin onneksi tuli se perustustyö ainakin osittain tehtyä. Siitä jatketaan sitten seuraavana vuonna, että nyt meillä on seuraava projekti, on toi hevosen talviasunnon parantelu. Se pitäisi nyt tehdä tänä viikonloppuna niin, että se pääsee sitten yöksi sisälle ja sillä on asianmukainen paikka ja kaikki kondiksessa. Siihen tulee vähän talkoa väkeä. Ja sitten kun se on laitettu, niin sitten mä käyn tämän mun puutarhan syystöitten kimppuun. Eli olisi tarkoitus tehdä jo ensi keväälle valmiiksi. Voi olla, että ei toteudu, mutta näin mä ajattelen, että olisi hyvä tehdä ensi keväälle valmiiksi jo. Kevättä varten valmiiksi jo tähän penkkejä valmiiksi peittää ne. Niin saa sitten vähän vähennettyä sitä kevään stressiä, kun sitten on taas se kirkolliskokous ja eihän sitä koskaan tiedä, mikä multa seuraavaksi katkee. Että ennakoiminen on aina hyvä. Mielettömän kuuma ilma. Lehmät on tyytyväisiä ja hevonen on tyytyväinen tuolla. Ja toi on nyt kuivunut toisen tarhaan. Siinä tuli aika kova sade.
ja se meni ihan velliksi, mutta tuolla puitten alla on ollut kuiva paikka koko ajan. Että kyllä sillä on kaikki ihan hyvin. Ja me käydään useamman kerran päivässä täällä katsomassa vuoron perään. Mutta nyt ruvetaan sitten viikonloppu urakoille ja katsotaan, ketkä kaikki sukulaiset ja kylämiehet tulee auttamaan siinä rakentamisessa. Mä muuten tein tänä aamuna voita. Mulla oli jääkaapissa kermaa kerättynä. Mä laitan tähän väliin pienen tunnelmapalan aamulta, kun voikyntti valmistui. Olkaapa hyvä. Mä oon saanut voitehtaan täällä käyntiin. Täytyy tehdä siitä joku päivä taas uusi video, mutta nyt vaikutti hyvältä systeemiltä. Mä kerään tällaiseen kannelliseen purkkiin kermaa ja sitten tässä vatkaan ja sitten pesen sen vadissa ja sitten suolaan sen. Ja en tiedä, pitääkö nyt ruveta leipomaan. Laitetaan tämän nyt jääkaappiin, jos vaikka tänään leipoisi. Täällä ollaan porkkana. Oliko hyvää? Niin. Oliko hyvää? Mukavaa tuulista ja mukava maata siinä. Ja te makailette siinä. Siinä on lämmintä. Aurinkoista. Kissa lähti lätkimään. Kaivosta tulee vesi. Laitetaan tänne puhdasta vettä. Laitetaan sulle puhdasta vettä. No niin. Oliko hyvää, kun oli puhdasta vettä, oliko? Viedäs kissalle ja pupullekin puhdasta vettä. Viedään. No niin, Filo. Mennäänkö kotiin? Tule. Filollakin on jo korvaoireet. Yhden päivän aikana parantunut, että se on nyt 7 päivän kuuri niitä korvatippoja, niin kyllä se siitä sitten. Ja sitten vaan estetään sen tapahtumista uudestaan. Käyn vielä ottamassa noin kesäkurpitsat. Estä sentään, mä annan sen yhden ison kesäkurpitsan ainakin kanoille. Kanatkin saa herkkua. Kuka aloittaa? Kuka käy kimppuun? Tänne on tullut tommonen jäättimäinen energiapuukasa tuolta metsästä josta. Ja tää tie on aivan tämmönen tärisee ja kolisee, kun tästä ajaa. Mutta kiitos kaikille, kun olitte mukana. Kyllä tää tästä menee eteenpäin. Koko ajan yritetään parantaa, ettei kukaan vaan kärsi. Ei ihmiset eikä eläimet. Muistakaa peukuttaa. Moi moi!